No niin, lihatta aika ottaa pois tuolta. No niin, kuivaa niistä voi tulla. Voidaan me vähän maistelee. Pieniin menee sekin määrä lihaa, mitä tuolla roikkuu. Mutta se on niin kuivaa, kun sen siellä kuivaa voi olla. Voitais tuosta jostain vetää semmonen pieni siivu päästä, niin nähdään millaista tavaraa se on. Siitä näkee, että ihan läpi kuivaa on. Sitten vedetään pieni siivu. Nyt on hyvä. Just sopiva suola. Oi hitto. Nehän säilyis noinkin, no, oi perkele, että oli hyvä. Nehän säilyis noinkin ne lihat, mutta mä säilymisen varmistamiseksi lyön ne nyt vakuumiin ja pakkaseen. Sieltä saa sitten ottaa ja napsia. No niin, siinä on retkiherkku paketissa, ei puutu enää kuin retket.